Se vaan pelkäys niin tuo pois. Ei perä. Eikä tämmönen ihan taakseesta kotiin. Kati sai oikein hevosen. Se meni murtu käsi. Se oli sulle oikein. Se emätamma niin sitten on aikaisemmin kuollut ja sanoin, niin se jätti sitä niin orivarsa sitten, mikä sitten ja ei ole niin omaa jälkeläistä. Nyt meillä on sitten tamma, mikä aiotaan astuttaa kanssa tässä. Vähän on säikky, katsottu.